Otetaan tänään vähän ihan sellaisia tavallisia arkielämän fraaseja kotona ja vähän muuallakin. Onko sun jääkaapissa jotain syötävää tällä hetkellä? Mulla on nälkä. Kyllä, mulla on syöttävä. Hedelmiä, vihanneksia ja keitto ja perunaa ja kala. Okei, joo. Mä voin kysyä sulta esimerkiksi vaikka, että mitä syötävää sulla on jääkaapissa? Tai onko sulla jotain syötävää? Tarkoittaako sen sama kuin onko mulla ruokaa? Joo, onko sulla jotakin, mitä voi syödä? Tämä on lyhyt versio, mitä me käytetään ehkä enemmän puhekielessä. Ja vaikka tämä, kun sä katsot tätä rakennetta, niin tämähän on vähän, että miksi me käytetään puhekielessä syötävää. Sehän on aika vaikea tehdä. Tai ei se nyt ole vaikea, jos sä muistat tuon matematiikan, että syödä, dä, pois, tä, vä, ja sitten vielä partitiivin päätä. Niin onko meillä jotain syötävää? Mutta se tarkoittaa ihan samaa, että onko meillä jääkaapissa jotakin, mitä me voidaan syödä. Mutta tämä on se tavallinen tapa, miten mä kysyn esimerkiksi lapselta, että onko meillä siellä mitään syötävää tai onko jotain juotavaa. En mä käytä sivulausetta, en sano niin pitkästi sitä. Tämä on meidän teema ja katsotaan vähän oikeastaan kaksi versioa tästä. No nyt meillä on keittiö tässä ja täällä on kokkeja, he ovat tehneet paljon ruokaa ja sitten siivooja tulee paikalle. Ja siivooja kysyy, no niin, ruoka on valmista, onko täällä jotain siivottavaa? Mitä sä vastaisit tähän? Kyllä, ruoan laittamisen jälkeen mulla on paljon likaisia lautasia. Joo. Onko oikein lautasia? Lautasia, ei iitä sinne väliin. On paljon likaisia lautasia, joo. Ja kulhoja ja muita keittiön... Ehkä astioita. Astioita, joo, unohdin sana. Joo, kyllä sä voit sanoa, että jotakin keittiön tarvikkeita tai sellaisia. Joo, eli on aika paljon siivottavaa. Eli tervetuloa siivoamaan, jos siivooja on täällä. Onko sulla kotona paljon siivottavaa? Lopussa, joka viikon lopussa mulla on paljon siivottavaa. Joo, onko teillä joku lemmikkieläin? Nyt ei ole, mutta pian meidän perheellemme tuli pentu. Koiranpentu? Koiranpentu. Oi ihana, mikä rotu? Labradorin nopea. Voi, milloin se tulee? Kesäkuun lopussa. Okay. Nyt hän on kolme... mikä oikein? Kolme viikkoinen. Tai kolmiviikkoinen voi sanoa myös. Ai jaa, no sepäs ihanaa. Sitten teidän perheessä on enemmän siivottavaa. Kyllä. Mulla on vähän sama tilanne. Meillä on ollut kaneja. Meillä oli kani mansikka. Se kuoli 2 viikkoa sitten ja sitten lapsi oli vähän surullinen ja sitten nyt meillä on 2 kania ja on taas enemmän siivottavaa. On paljon kanin karvoja joka paikassa. Kun on lemmikkieläimiä, on paljon siivottavaa. Sä voit Marina kysyä myös chatissa, jos sä kuuntelet meitä ja haluat kysyä jotakin. No tässä on nyt keittiö. Tämä keittiö on valmis. Tämä siivooja siivosi sen ja nyt keittiö on siivottu. Mutta jos mä sanoin, milloin se oli, eli viikonlopuna
Joo. Asunto oli sivattu tai kyllä, sitten se on niin kuin verbi. Sitten se on verbi. Mm-hmm. Eli mä voin kirjoittaa sen tähän. Mun, mikä huone? Kylpyhuone. Joo. Sä voit sanoa, että mun kylppäri oli siivottu viime viikolla. Vaikka. Niin tässä on, taikka voi sanoa myös on siivottu. Siinä voi käyttää eri aikamuotoja. Mun kylppäri on siivottu tai oli siivottu viimeksi viime viikolla. Niin tämä on verbi. Mutta kun me katsotaan, tässä on millainen keittiö, siivottu keittiö, niin se onkin adjektiivi. Se tarkoittaa, että puhdas keittiö nyt. Kyllä. Selvä. Joo, se on valmis ja puhdas keittiö. Miten voin ymmärtää, kun lausessa mä näin, on siivottu. Joo. Miten voin ymmärtää, onko se adjektiivi tai verbi? Sanajärjestys. No joo. Eli keittiö on aina se, niin kuin se pääsana, ja sitten se adjektiivi on sitä ennen. Millainen keittiö? Ihana keittiö, kaunis keittiö, siivottu keittiö. Mutta sitten jos sä vaihdat, että mun keittiö on siivottu tänään aamulla, tai mun keittiö oli siivottu viime viikolla, niin se sanajärjestys on erilainen. Siitä sä tiedät. Tässä on nyt kaksi paikkaa. Voi olla ihan mikä paikka vaan. Voi olla sun kodin lähellä tai sitten tuossa taitaa olla Pariisi tai onko toi Eiffeltorni ehkä. Onko siellä, jos sä matkustat vaikka Pariisiin, niin onko siellä mitään nähtävää? Kyllä, Pariisissa on, voinko sanoa, on paljon nähtäviä tai paljon... Paljon nähtävää, koska siellä on paljon nähtävyyksiä. Esimerkiksi Eiffelin torni. Esimerkiksi toi Eiffel-torni on siellä, ja laitetaanpa tuo vielä järjestykseen. Siellä on paljon nähtävää, tai sit voi myöskin sanoa katsottavaa. Siellä on paljon katsottavaa, nähtävää. Mitä Lahdessa on? Onko täällä Lahdessa mitään katsottavaa, jos joku turisti tulee Lahteen? Kyllä, Lahdessa on myös nähtävä ja katsottava. Esimerkiksi Vesijärvi ja tori. Urheilukeskus. Ja hyppyrimäät, joo. Urheilukeskus ja hyppyrimäät, kyllä. Täällä on jotakin nähtävää, jotakin katsottavaa, vaikka on aika moderni kaupunki ja Lahti on palanut. Kaikki vanhat talot ovat palaneet täältä. Jossakin tällaisessa metsässä mitään nähtävää. On, minusta on. Voidaan katsoa, millaisia puita metsässä. Joo, puita ja ehkä tuossa, kun toi on tuollainen iso paikka, niin voi sanoa, että maisemia. On kauniita maisemia monessa paikassa. Myös jossain, ei vain Suomessa, vaan vaikka Alpeilla, niin siellähän on paljon nähtävää ja katsottavaa. No, entäs sun pyykkihuoneessa? Onko sun pyykkihuoneessa jotakin pestävää? On pyykki. Esimerkiksi mun pyykkihuoneessa on pestävä. Se on paidat ja housu. Paitoja ja housuja. Paitoja. Joo. Mulla on ihan sama juttu. Mulla on aina, miksi mä en laittanut pyykkihuoneessa, on aina paljon pestävää, paljon pyykkiä. Millaista pyykkiä sulla on esimerkiksi makuuhuoneessa? Pyykit ovat pestytteet. Joo, tai sitten taas se sanajärjestys, että jos sä haluat sanoa, että tässä kasassa mulla on pesty pyykki. Aha. Esimerkiksi. A jos Moniko pyykit, pestyt? Voi sanoa joo. Pestyt pyykit on siellä, joo, voi olla näinkin.
pestyt pyykit ovat vaikka korissa. Ehkä lapset kiusaa vähän toisiaan tai he nauraa toisilleen, vaikka toinen epäonnistuu jossakin asiassa. Niin sitten mä voin sanoa lapselle, että hei, tämä ei nyt ole yhtään naurettavaa. Ei saa nauraa, tämä ei ole yhtään naurettavaa. Onko sulla tullut sellaisia tilanteita, että täytyy joskus vaikka lapselle sanoa? No kun mun tytäreni oli pienenä lapsena, kyllä mä joskus sanoin hänelle, että ei saa tehdä jotain, ja ei ole naurettavaa. Ei ole yhtään naurettavaa, ei saa nauraa tässä tilanteessa. No entäs sitten, jos joku itkee, niin tässä tilanteessa nyt vaikka hän on ehkä vähän sensitiivinen ja ei ole ehkä tarkoitettu mitään pahaa, niin sitten voi sanoa toiselle, että no ei tässä nyt ole mitään itkettävää, että älä itke, että ei hän tarkoittanut mitään pahaa. Niin onko sulle ollut sellaisia tilanteita, että milloin sä ehkä itse joudut sanoa itsellesi tai toiselle? Kyllä, joskus mä sanoin ystävälle tai tuttulle ihmiselle, että rauhoita, se ei ole kova vaikea tilanne ja ei ole mitään itkettä. Tiedätkö sä, mikä on se verbi, että kun sä sanot toiselle, että ei ole mitään itkettävää, niin mitä sä niinku teet? Tai lapselle sanot, että ei, älä itke, ei mitään hätää, kaikki on kunnossa. Rauhoittaa. Tai... Se voisi olla, joo, rauhoittaa tai rauhoittua tai sitten lohduttaa. Lohduttaa, oletko kuullut tällaisen? Aina kuin. Joo, lohduttaa, sä lohdutat häntä. Sä lohdutat ja sanot, että ei ole mitään itkettävää tässä tilanteessa. Että tässä on nyt rahaa, mutta oikeasti tämä on aika usein semmoinen psyykkinen juttu, että mä oon jossakin, vaikka jossain projektissa, ja sitten mä huomaan, että no mun kapasiteetti ei riitä tähän, niin mä voin sanoa, että no hei, mä voin yrittää auttaa sua, mutta mulla ei ole mitään, mitä mä voisin antaa tässä tilanteessa. Mulla ei ole mitään annettavaa tässä tilanteessa. Missä tilanteessa sä ajattelet näin, että sulla ei ole jotakin? No esimerkiksi jos joku pyysi minulta neuvoja, mutta mulla tällä hetkellä ei ole ideoita, ei ole hyviä ajatuksia, siis voin sanoa, että mulla ei ole annettavaa. Joo. Sori, mulla ei ole annettavaa. Joo, mulla ei ole mitään annettavaa nyt tässä tilanteessa. Ja tämä on ihan sellainen, niin kun, mitä sä voit ihan hyvin sanoa. Eli se on semmoinen niin kun kohtelias tapa sanoa, että joo, kyllä mä haluaisin sua auttaa, mutta nyt vaan mulla ei kerta kaikkiaan ole mitään annettavaa tässä. Et jos mulla olisi, niin mä antaisin. No, mulla on kauhea jano. Onko sulla jotain juotavaa? Kyllä, mun jääkaapissani on maito. Joo, olisiko sulla mitään, kun mulla on kauhea jano? Maito ei ole kauhean hyvä jano. Okei, mulla on paljon vettä. Joo, vesi on ihan hyvä. Hyvä janojuoma, joo. Eli on jotain juotavaa. Onko meillä jotain juotavaa? Mulla on ihan hirveä jano. Mä haluaisin juoda jotakin. Se on hyvä. No nyt on kaunis ilma tuolla ulkona. Mä haluaisin grillata. Onko meillä jotain grillattavaa? Nyt meillä ei ole. Mitään grillattavaa, mutta voimme mennä kaupan ja ostaa jotain grillattavaa.
Esimerkiksi makkaraa. Joo. Sieltä tuli Genrik mukaan. Haluatko Genrik puhua? Terve. Terve. Haluatko puhua myös? Ehkä mä voin puhua. No niin, okei. Okay. Onko sulla Genrik jotain grillattavaa sun jääkaapissa? Mä haluaisin grillata. Voin mennä kaupan ostamaan liha. Okei, okay, joo. Iina kävi ostamassa makkara, liha, joo. Joo, joo. Makkara, liha. Joo. Kyllä. Lohta, kyllä. Lohta. Joo, grillilohta. Joo, mulla on varmaan viikonloppuna, tulee kaunis ilma, niin mä ajattelin käydä hakemassa kaupasta jotakin grillattavaa. Ehkä myöskin hedelmiä, tai ei hedelmiä, kun noita vihanneksia, tomaatteja ja sellaista. Herkkusieniä ja maissia. Joo, joo, kyllä. Joo. Laitatko herkkusienien sisälle juustoa ja sitten pekonia? Joo, se on tosi hyvä. Se on munkin suosikki. Täytyy hakea jotain grillattavaa. Tuossa on yksi tuommoinen jogurttipurkki. Millaista toi jogurtti on? Koska toi jogurtti on sellaista, mitä voi juoda. Ei syödä, vaan sitä voi juoda. Millaista jogurttia tämä on? Juottava jogurtti. Joo. Tämä on juo, eli juoda, juotava. Mitä se tarkoittaa? Jogurtti. Selitä, Iina. Mitä se, anteeksi. Se tarkoittaa, että hyvä. Tämä on jogurtti, jonka me voimme juoda. Oh, joo, okei. Okay. Kiitos. Kyllä. Eli juotava jogurtti. Täällä, kun sä menet kauppaan, niin sä voit katsoa siellä jogurtin siinä purkissa tai pullossa lukee juotava jogurtti. Idea on se, että tämä on jogurttia, jonka mä voin juoda. No, tässä on lasku. Ja tämä mä kirjoitan nyt. Tämä on lasku. Tämä on lasku. Millainen lasku, Genrik, tämä on? Anteeksi. Tuossa on tuollainen lasku. Hän on saanut postissa laskun ja nyt mitä sille laskulle täytyy tehdä? Me saamme lasku kaupasta. Kyllä, joo. Ja postilaatkosta. Joo, okei. Okay. Mitä täytyy, Genrik, tehdä? Katsoa. Ensin katsoa, kyllä joo. Ja mitä sitten, kun sä katsot sen, että mihin sun raha menee? Joo, joo. Mikä se on? Maksettava. Täytyy maksaa, jos maksettava tai maksattava. Kyllä, kyllä. Joo, se oli se seuraava. Eli tämä on lasku, joka täytyy maksaa, on sama. Tämä on makse, ja nyt on niin kuin maksaa, minä maksan. Siitä lähtee se A ja N pois, makse. Sitten tulee kaksi T:tä ja A, maksettava lasku. Mä sanoisin näin. Mulla on tässä maksettava lasku. Mutta voin sanoa myös, tässä on lasku, joka mun täytyy maksaa ensi viikolla. Mutta idea on ihan sama. Tarkoittaa ihan samaa. Ja me puhutaan, molemmat on ihan hyvä. Sä voit käyttää. Kumpi on helpompi, Iina? Lasku, joka täytyy maksaa. Helpompi. Maksattava lasku, lyhyempi. On. Joo, mutta, niin, mutta täytyy muistaa se logiikka. Kyllä, joo. Kyllä. Kyllä, joo. No nyt mä maksoin tämän laskun eilen. Se on paid. Se on, millainen lasku tämä on?
Se on invoice. Joo, se on, kyllä, joo. Ja millainen invoice, millainen lasku? Lasku, joka on maksettu. Mm. Kyllä, tämä on toinen tapa, toinen variantti. Tämä on no, lasku, joka on maksettu. Tai sitten mä voin sanoa, että tämä on millainen lasku? Lasku on viimeinen sana. Tänne tulee jotakin väliin. Millainen lasku? Kaunis lasku, ihana lasku. No, ei syötin maksettua. Mikä? Maksettu, se on valmiina. Joo, sekin on, Kendrick, se on hyvä. Maksettu lasku on valmis, se on maksettu historiassa. No nyt meni väärinpäin. Maksettu lasku. Ja silloin ennen kuin mä maksan, niin se on maksettava lasku. Se oli, Kendrick, ihan oikein. Maksettava lasku ennen, sitten mä maksan, sitten siitä tulee maksettu lasku. Paid. Se on maksettu lasku. Paid invoice, se joo. On maksettu lasku. Kyllä. Apply to shot. Joo, joo. Joo, okay. Kyllä. Ja hei, Kendrick, kumpi on helpompi? Tämä on lasku, joka on maksettu, vai tämä on maksettu lasku? Idea on sama. Tämä on maksettu lasku. Joo, niin minustakin. Minusta myös. Tässä on, jos nainen on raskaana, nainen odottaa vauvaa. Ja sulla on, jos sulla on lasku, niin siinä on aina eräpäivä, viimeinen päivä, milloin sitten sitä voi käyttää. Mutta kun on vauva, niin vauvalla on aina se päivä, milloin vauva ajattelee. Joo, se syntymäpäivä. Mikä sen päivän nimi on ennen kuin vauva syntyy? En tiedä. Kendrickillä ei ole vauvaa vielä. Vai onko? Odottavaa. Se on joku päivä tai aika. Mä laitan tuohon tuollaisen. Voitte vähän aikaa vielä miettiä. Neuvolassa neuvolan terveydenhoitaja sanoi, että... Se on päivä, kun aika lapsi on syntynyt. Just, kyllä. Mutta ennen kuin vauva syntyy. Terveydenhoitaja laskee, calculate, hän laskee sen päivän, milloin vauva on idea, että vauva syntyy. Se on laskettu aika. Eli nyt, jos olet raskaana, odotat vauvaa, niin terveydenhoitaja sanoo sinulle, että sun laskettu aika on esimerkiksi vaikka 25. elokuuta. Ja se on se aika, milloin me odotamme, että mahdollisesti vauva syntyy. Se on laskettu aika. Joo. Hyvä. No niin. Olikohan mulla vielä? Mulla voi olla vielä pari sivua täällä. No, miltäs tää talo näyttää? Onko kaunis talo? Ei. Puutalo. Joo, puutalo. Onko hyvässä kunnossa? Ei. No, talo, jonka pitää korjata. Siis tämä on korjattava talo. Kyllä. Korjata. Tässä on talo, joka pitää korjata. Tässä on korjata. Korjauksen tarpeessa. Kyllä, sekin on oikein. Joo. Tämä talo on korjauksen tarpeessa. Se on hyvä idiomi, hyvä fraasi. Mutta tässä on korjattava talo. Mitä täytyy tehdä vielä? Korjata. Täytyykö maalata, remontoida? Remontoida. Koko talo. Remontoitava talo. Täytyy tehdä korjauksia. Kyllä. Täytyy tehdä korjauksia.
on korjattava talo. Ja mä ajattelen, maali ei ole hyvä. Myös maali täytyy. Maalattettu. Mikä oikein? Maalattava. Tässä on maalattava talo. Talo, joka täytyy maalata. Talo, joka täytyy remontoida, korjata, maalata. Kyllä, se on hyvä. Ja sitten tässä se on valmis. Millainen talo tässä? Se on valmis talo, tai hyvä talo. Joo. Onko se, jos me sanotaan, että se korjaus on niin kuin loppu, korjaus on valmis, niin millainen talo se on? Remontoitu talo. Hyvä. Tässä on remontoitu talo. Jos oli tehty korjauksia, eli korjatettu. Melkein. Korjattu. Korjattu. Ei vaadi korjausta. Ei vaadi korjausta. Se on, tämä on aika helppo tehdä, koska korjata, sä otat vaan sen ta pois ja tu. Korjattu talo. Entäs maalata, millainen talo? Maalikin on hyvä. Maalattu. Kyllä, se on remontoitu, korjattu ja maalattu. Kaikki on valmista. Nyt se on hyvän näköinen talo. Vähän parempi kuin tämä. Tässä on maalattava talo, korjattava talo. Tässä on maalattu ja korjattu ja remontoitu talo. Jos me ajatellaan, että myöhemmin tehdään jotakin, tai sitten mä ajattelen, että onko meillä jääkaapissa jotain syötävää. Syötävää, juotavaa, onko meillä jotakin, meillä oli täällä siivottavaa, onko meillä jotain siivottavaa. Tai sitten, joo, mennään takaisin. Onko jotain nähtävää täällä, tai onko jotain pestävää? Tämä on nyt tai tulevaisuudessa. Mutta sitten tämä oli, mä ajattelen Iina, tämä oli se, mitä sä mietit, että miten se tehdään. Niin sitten kun on valmis, työ on valmis, tämä keittiö on siivottu. Sun vaikka, tai tässä on nyt siivottu keittiö, tässä on maksettu lasku, se on valmis lasku. Tai sitten vauvan laskettu aika tai sitten maalattu talo. Olisiko jotain, mitä haluaisit kysyä? Nyt ei ole. Sitten mä kiitän myöskin. Kiitos paljon ja mä laitan tämän rekordin kiinni, mutta mukavaa. Kiitos. Mä noin.